tosiaan tällä kertaa taas Tomb Raiderin parissa. Ja minulla on tällä kertaa vieras täällä meikäläisen kanssa juttelemassa ja esittelisi itsesi. Morot vaan. Tässä Zeta. Zeta on tällä ihan paikallinen, ihan samasta kaupungista, samassa kaupungissa asuu kuin minä. Eli juuri aloittanut YouTuben. Pari kuukautta sitten. No, pari kuukautta. Mutta joo. Suomalaisen tubettamisen vaan muutama viikko sitten. Kyllä joo, mä olen laittanut suomeksi. Se on helpompi kieli. Henkisesti helpompi. Joo, ei herranen aika. Joo, kiva. Heti tulee, heti on persenraiskas. Heti istu. Sieltä on paha. Siellä on sitä porukkaa ottamassa. Minä sanoin, että tässä peli... Minä arvasin, että tässä pelissä tulee tämmönen tilanne. Haulikko käisä ja... Nopi muusaa. No hei, tää on nuorempi Lara Croft. Sitä jos miettii jotain. Ei siinä, on... Tämä on tuperhon. On kiva, jos minulla olisi mehkä. Kill them all! Kill them all! Kill them all! Oli, katsotaan vasta mitä tapahtuu. Oi, saatana! Okay. Nope. Eikö se nyt tästä ampua? Voisin mä yhä yrittää tähän, tuosta ehkä. Eikö se ole parempaa aseita? No ei oo, ei oo kyllä tällä hetkellä. Haulikko on ihan suurempi tähtäin. Hetkonen, katsotaan tossa. Mulla on tossa jousipyssi. Jäniksejä sillä on, ei mitään. Jälläkö? Haulikko. Niin, joo. Ja jousila, jousinuoli. Damn, this is good stuff. Kill him! Ammu pää. Nyt! No sä oot tästä ensimmäisen aivan. Kyllä. Ne raivostu. Yksi ei edes viitti yrittää, se on vaan vittu tuolla nurkan takana heittämään. Vittu heittää Floreen tänne, saatana! Jaa, molari saake. Katsotaan mitä tapahtuu. Molotovi. Oo, saakeli tässä, sieltä se tulee, numero 2. Ulos sieltä. No, hyvä poika, tulit sieltä. Kill him! Noniin. Ryntäs ne nyt haulikolla. En minä nyt vielä tänne. Ei, nuu, headshotti vielä. Silleen niinkö haulikolla headshotti. Realism? Ja mä sanoin, otan noista nuo pisteet. Oli se CS, sekin tietenkin ihan. Joo, silleen niinkö... Nuoli, no, jousi nuoli ja se... Snabuu. Snibua tehokkaampi. Mihin sä hyppäsit? Okei, okei! Toivottavasti toi ei ollut mikään... Miksi noin tein? Niin, sitä minäkin näin. Miksi juuri tein noin? Se jatkaa heti tästä, niin ei tarvitse onneksi. Mitä tuonne edes hyppää? Ai jaa. Se on tämmönen sydeni. Juu. Hyvä sullakin nyt tutustua tähän peliin vähän tälleen, ettei tuu mitään se ikäviä yllätyksiä. Tiedät mitä tulee sieltä, mitä tulemaan pitää, jos sen niin kohtaaksen itsekin saa tosentaa tän tänään. Niin. Yllärit on alennuksessa ainakin nytten kuvaushetkellä, niin... Viikonlopuna on. Joo. Itse ostin tän silloin, kun tämä maksoi 10 euroa kesällässä. Yksi siitä isosta rahasummasta. Kyllä, 12 maksaa nyt. Ei se syy. Minä en jaksa alkaa kuuntelemaan, mitä noin sanoo, niin... Kuuntele sitten, kun editoin, niin... Niin yritän, koska me joudun kuvaamaan tämän tämmöisellä hieman erilaisemmalla tavalla tämän tällä kertaa, että mulla on tää pöytämikki tai mitä mä käytän tässä, niin on ottaa vähän enemmän äänien vastaan, niin... Tästä pääsee hyppäämään. Oh, niin hienoa. No. Sen tietää, että tämä ei ole kunnollinen Lara Croft, koska Lara Croftinhan, tai Laranhan nämä yleisimmät tunnistusmerkit on sen Ai saatana. Sen noin ulkoiset avut. No joo. Onks tää mulla? Mä oon
niin. No niinpä, siis aina. Oot se kännissä tai et, mutta siis niin. Aina. Niin. Jaha. Tai byksä. Joo. Joo, viitti tää lähellä, että heittää tommonen molaari tonne. Joo, ota siitä. Why'd you do that? Miks se pyörii tonne alas? Eiks se vois seinää päin pyöri? Ei kyllä oo mitään himeen molaarigranaatteja. Vitti, yritä kiertoa. Niin, kiertoa. Älä palaa sinne. No tää on vähän, on tää nyt vähän haastavampi kota. Wow, miksi? Terekkarissa! Why in the... Mikäs tämän tehtävä, se on tämän naisen? Pelasta omat tiimillesi. Aha. Tiimillestä on vähän niinku kaikki vähän niinku hajanainen tää tiimi tässä, niin sen takia. Kun tiimi vähän niinku rikkoontui siinä, kun nuo venäläiset hyökkäs tonne tota... Putinille heitti. Mitäs sulla on yhtäkkiä? Sormuks. Tuntavaaks sinä raudasta. No niin, on mulla täällä konekiväri, ettei siinä. No liho on jotakin muuta. Haula. No oh yeah. Ja niinkö... Camp. Kaikki se. Camperi. Mitäs täällä on? Camper. Camperi. Ah, tonne pitää siis. Ei se on niin kaukana tuo paikka, kun enää pitää mennä. Aa, siinä. Jaa. Herra Molotovi on taas tervehtimässä meitä, että... Miks ne heittää koko ajan? Siis se on niinku... Mitä ihmeen takia te heitätte jotain Molotovin kohtaan? Ja miten niillä riittää niitä? Kiva tietää, että niinku... Tietokone pelaa jo niinku... Raiskin. Hirveellä vauhdilla nyt sinne. On miks seikin tommonen kohtaa? No ei täällä pysty. Ei täällä ole mahdollisuutta. Erityisesti. Tähän on periaatteessa ennen niinkö niitä varsinaisia Tomb Raideria tai mitään niistä. Onkohan missään lisäosassa, että uskon, että multiplayerissa varmaan käytössä noin, tuota noin. No on varmasti. Voi himpotu. Ja tää välillä vaihtaa asentoa, niin se on tuota... Paljon mukavampaa olla semmoinen... Paljon mukavampaa tämmössä... Jooda-asennus on. Joo. Okei, okay, joo. Näitä voi muuten käyttää heittoaseen, ihan vaan paikalla. Mikä? Näitä. Mikä ihme? Saakeli, ottakee siitä! Heittää oman meikkilaukun sinne. Eikö, siis tuon... en minä tiedä. Joku meikkilaukku. Ei toi ollut meikkilaukku. En minä tiedä sitä. Katsopa, otetaan tuosta muutama. Mikä toi on? Joku ihme lyhty saatan. Lyhtyjä heitellään tänne. Tuo pidetään tuohon pitempi välimatkin. No menee tässäkin tässä, jos me lyhtyjä. Tää kuinka pitkään se meni. Se on niin tuolta lopusta meni. Jaha. Mitä se siihen tuli? Mitä himputtia? Jätkä tuli siihen. Ei täkkiä se. Helvetti. Kuuliko se? Me olettaisin, että se kuuli. Me olettaisin, että jaha. Ja sit... Herran tähden oikein. When it really goes down to this, että sieltä oikeasti vittu tulee sitä porukkaa, niinkö... Vittu ei näin. Maltillisemmin. Joo, niin pitäis. Oli kato, varmasti. Ammu yks. Noin, joo. Miten se ei osu? Niin sun niinkö... Niin se niinkö... Ottatte Molotovin innokkaita... Käyttää... Innokkaita käyttää Molotovin kokteileja, mutta te tos ai... Ampas sali tuli asialla tai... Ai... Varo... Kyykkyy. Joo! Mua vieressä äijäni, et mien huomaa sitä.
Niin keskity niinkö liikaa tonne niinkö kauemmas. Häveitkä, olen nainen, jota ei saa hakata. Niin, naisia ei saisi hakata, mutta... Vaikka ne hakkaa kai aina meitä. Niin, meitä hakata. Meitä kyllä hakataan, mutta naisia ei saisi hakata. Ei, onko, se on kummallista, on kunniasäännöt, kyllä kunniasäännöt on mun mielestä aikaa perseestä. On se miesten kirjoittamaton kunniasääntö, älä hakkaa naisia, mutta niin tota... Sä tuntuu. Kompastuu tämän. Noin. Mitä ihmettä, tippuu sillä lailla koktailit. Sillä me tippuu koktailit. Koktail putos maahan. Rahat takas. Rahat takas. Koktail putos maahan. Oli kallis. Kallis on tänä champagne appelsiini mehu. Niin ja se... Appelsiini, päärynä, omena, ananas, vesi, meloni. En minä tiedä mitä. Hunaja, meloni, koktail. En minä tiedä mitä tota se... En minä tiedä mitä se on se koktail sisältä, mutta... Bensiiniä ja paperia ja... Ei ne vähän hidilmää. Bensiinipaperi ja sitten... Jop! Juu, eli käs minun pitää vähän säkää tänne taaksemmas mennä, että saadaan ne helat kuntoon. Eikö tässä ole mitään helaa? Tänne, jos tulkaa vaan tänne. Eikö tässä ole mitään helaa? Tässä on hiilin. Tämä on onhan, koska me ei saa niitä mitään taakse, että se on helaa kuntoon. Niin, se hiilistä. Ei. Nykyään suuttereiden ongelma. Tämä, että on tää autohealing, et se tulee koko ajan menemään tonne mikä tonkin. Ei mikään tota peli niinkö, mun mielestä niinkö... Tallentuuko tää itseasiassa? Häh? Tallentuu tää itseasiassa? Tallentuu. Joo. Kill them all. Katsotaanpa se onko täällä porukka. Tietenkin täälläkin siinkö perään mennään. Ihan hyvä graffa tässä on silleen. No hei, tää on minun i5 prossulla tää kone, niin... Keldeno! Katsotaas miten tästä pääsee. No way around. No way, mitä? No way, I got cross. Aja. No uimalla vaan, eiks? No ei tästä pääse uimalla, kato onny. No miten niin? Mitä helesku? No miten ei okei! Niin? Ja minkähän takia mä sanon, että ei pysty uimaan, että pitää niinku... Tää käy uimakussa. Tää on tää on käännettyä voima, koska tää on seikka, aika monen ammattimainen seikka. Oli. Nyt liikkeelle vaan! Siis, okei! Okay. Jää vielä elloa, okei? Okay. Jää vielä elloa, ihan kiva, ihan kiva. Tulee mieleen toi Super Mario 64 semmonen kohtaus, missä tota... Tota... Okei! Okei! Ai saatana. Nyt sattu. Ei ollenkaan. Joo, eli käs. No, elikkä näin pitää tapahtua. Joo. Ilmeisesti. Täällä nyt mene sinne piikki. Ai. Joo, no. Samaan piikkiin vaan. En mie tosta ois kuullut. Mie, se on yllättävää, että miehet kuitenkin kestää noin, vaikka niillä onkin, niin. Mitä sattuu. Ensimmäinen paikka, mikä jäi. Kaikki saa... Kaikissa peleissä miehet aina jää elloon, mutta naiset kuolee tämmöisiä. Naiset kuolee kasta joo. On valitettava tosiasia. Älä... No ei. Voi vit! Kaikissa, joka tapauksessa tapahtuu näin. Aina tulee piikki. Nyt, pois! Nyt älä piikki, älä piikki. Vasemmalle. Oi! Vittu! Fuck this game! Fuck this game and everything. Fuck this 10 euros. I 10 euros I paid for this. Ei. Fucking game. Mitä? Mistä se jää kiinni? Mistä se? Anteeksi, mutta mitä tässä tapahtuu? What the fuck, man? What the fuck just happened? Oh. No niin nyt, älä, varo, piikki. Varo! Joo, kiva! Siinä oli niinkö tuommoinen paikka, että ihan... Save! Missä on save? Aan, voi vittu, aan tosi... Missä on save? Save! Oh, mitä? Oh, selvisinkö minä? Kyllä selvisin, huh. Me olet sillä kuitenkin. Oh shit!
Se on vaan vettä. Noin. Reppuselkä. Reppuselkä, niinku pitää pistää se selkä just silloin, kun se, niinku se lasi on hajoaa. No niin, nyt lähetään saatan. Onko se... Joo. Joo, me arvostin. No niin, Saints Row 3 tulee tästä kohtaa. Oh god! Vähän puit. Oh, pikkusen puit. Vähän sieniä varmaan siellä. En tiedä. Laskeutu ja katsoa, me sienistä. Kaikki naiset on tarkoitettu keittiöön ja sienistä. No niin, nyt puhutaan asiaa. Nyt tässä on Laran oikea paikka niinkö löydetty, että se on niinkö tuolla villimehtässä. Villimehtässä... Villilännen villi. Eikö villimehtässä niin näitten... Mitkä on yleisimpiä? Kuusi. Eikö me mennä villimehtä, niin tota, mennä sitten tämmöistä niinkö arabialaista tämmösiä niinku oikein tämmösiä, jotka on niinku oikein tämmösiä seksimaanikoja, niin naiset on aina, naiset on aina niitten miesten orjia. Seksi oli jää yleensä. Joo. Sillä on ripu mahasta. No, no joo, ehkä vähän se, kun sä oot tullut juokkia merivettä ja sen sellaista. Ja oksia tullut paljon suuhun. Oksia tullut suuhun pari piikkiäkin. No joo, katsotaanpa, kyllä se kylkiä se pitely. No paska hätä. Viehäkkiä sen nurkan taakse. Ei sitä tarvi nurkan taakse. Kato nyt se kuo. Nyt tuli kaikki ulos. No niin, ei tullut kyllä mitään ulos. Ihan vieläkin. Pasko on suolet ulos. No niin. Mitähän sillä oikeesti? Se kuhaa. No minnekin on. We cope. Ja otetaan tuosta tuu. Vähäks aikaa tuolla vedessä, niin... No nothing gonna keep looking. Ei minä koskaan ite lue noita, niin se on... Me aina yleensä seuraan peleissä storya tarkasti. No mulle, ainakin... se on ihan se jää sama, mitä se dialogissa tapahtuu, kun tuota, kunhan peli on semmoinen pelattavassa. Aa, sitten on siis piti mennä. The smell. Se niinkö ne haistaa Laraan siistikin huitsin ne varasta. Vaikka en sille... mä tiedä kukaan sen sanoo, kun me ei oo kuulla. Kaikki mikä tulee, niin onneksi tässä mulla on tekstit, koska mulla on niin, aina pelijännet hyvin pienemmin. Varsinkin tämmösiä kommentaaruja tehdessä, niin... Kai sulla on kauhupelit kuitenkin iso. Pakko olla. Puolessa välissä. Ei niitä pelata. Ei niitä tietenkään pelata sillä niin, että mä yleensä pelaan vaan sinne. Okei, mut mä yritän yleensäkin pelaa silleen. Tämä mä en edes yritän olla säikähtänä. Niin yrität olla säikähtänä. Okei! Me olet tuota joku saakeli sikaa tai lehmää. Siis on ihminen. Ihan nainen tuolta. Naiset. Somalialaista me puhuin, että... Somalialaista mun taipuu olleen sellasia seksimaanikkoja. Somalia. Okei! Okay. Ammu. Mitä ihmettä se on? Okei, tää on hyvä. Kill the bitch. Missä? Siellä. No niin. Damn girl. Dang it. Okei. Joo, elikäs. No niin, ammu. Päähän. Niin, no oh yeah. En mä nyt tästä pysty ampuun päähän, mulla on niin tarkka juttu. Kohta tulee jostakin puskista. Raiska. Post Fremotin kanssa. Mitä nyt te menette? En tiedä kyllä, missä vitussa on ne muut? Äijät täältä. What is happening? Mä en usko, että tää peli olis muuta. Hei, ammu tuo! Kun en... Onko se? Se on varmaan se noin pirat... No niin, ajami... se oli siinähän se. Se oli pirat, se oli Karibeeni, tämä on näkö se... Nämä... William ampuu sitä. Ai vittu. Tynnyreitä. Tynnyriin! Barrels! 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 Okay. Se oli nyt vain muuta PewDiePie. Fucking PewDiePie. Vittun PewDiePie sen Barrels vitsin kanssa. No PewDiePiehan on tullut vaan niinku...
kuuluisaksi, koska se oli ensimmäisiä, jotka aloitti edes rekordamaan näitä pelejä. Itse asiassa ei ole. Ylipääntynyt about vuodepasta. Onhan se ehnyt enemmän. Kolme tai kaksi vuotta se on tehnyt. No vissiin kaksi vuotta. No en mie oikein muista. Se... meitä. Ainakin Cryotikin aloitti jo 15-vuotiaana ja nyt se on vissiin paljon 21 vai paljon. No niin, jos on aloittu silloin, kun on YouTube on tehty perustu. Nee. Mutta PewDiePie... PewDiePie tuli Amnesiasta kuuluiseksi. Niin, silloin kun Amnesia on kunnolla. Mä en ymmärrä, miksi juuri hän eikä kukaan muu. Niin. Mutta Suomen oma PewDiePie on tyyli tämän Rauskia. No eihän se Rauskihan sanoi Outlasti tuossa videossa, että en saa huutaa liikaa, mutta kaikki luulee, että mä matkin PewDiePie. Rare. Hei, tonne mien vielä menee, mun pitää katsoa. Rare. Joo, ei tuonne minun pitää vielä mennä. Tuonne mun pitää mennä, okei. Okay. Mikä tuo hopea visio? Se oli se on tämmönen survival instinct tyyppinen. Että minnekö se vaisto, mihinkö Laralla kertoo vaisto. Ai. Joo, jo toisin on kuullut tämmöstä. Hyvästä onko, okay. Siisahan se tyttö kuoli. Otanpa katsotaan. Oi, hyvät. komea headshotti. Lentä ihan kunnollakin. Go with it, sir. Tulee vaan, alkaa, nyt mä en oo varma, onko sä kuullut sitä, mikäli niin Pirates of the Caribbean, niin se mikä joku coveriversio, kun tää joku venäläinen vittu laulaa. Mitä? Se on niinkö, iskam raliski hingeninkin. Tossa onko se yhtään meni? juuri sen, että hyvin, hyvin minimaalisesti. Ja sitkään, mie en oikein niinkö Sanopa tää. Jotain just peruslaulun sanoja. Mitä alkaa opettaa? Ei mulla ole. Mie opetan sulle Venäjän hymni. No, äkkiäkäs sen oppii. Ei sekään niin helppoo. Oi voi voi. Oon mä kuullut kyllä jotain tyypillisiä kansallislauluja sen suunnasta. Ainoa oikeastaan tanssi, mitä me haluaisin oppia, on ripaska. No joo, ripaska. Aaria! No se on helvetin hienoa. Kun ne vetää niin hirveä niin noppeita ja jalkoja. Joo, niinhän ne vetää, Jalkoja ylös ja niinku... Sehän on ainoa, josta mä kuullut venäläisillä kunnollisen venäläisen kappaleen, on tuo niin Kalinka. Kalinka. Kyllä Venäjä on hyvä kulttuuri. Joo, no Venäjällä on kyllä musiikkikulttuuri kyllä. Tuo Putinihan on nyt ehdokas siihen Nobelin rauhanpalkintoon. Niin Putin. Niin, koska se... Vladimir Putin. Mutta eikö oikeasti Vladimir Putin on minun mielestä tällä hetkellä niin kuin parhaimpia presidenttejä, mitä on ainakin mitä Venäjässä voisi olla. Ja maailmassa kokonaan, koska Putin oli kyllä siis katoppa, kun Putin niin kuin... Ehkä menee pelin ideasta. Ei nyt haittaa, vaikka meneekin vähän. Ei, mutta tämä on ihan hyvää keskustelua. Kato, kun Putinhan on niin kuin... Se, Suomessa ei mitään saada aikaan, koska kaikki menee eduskunnan kautta ja sitten se menee vielä presidentille, jonka hänen pitää allekirjoittaa hommat. Mutta Putin, kun Venäjässä hän sanoo, niin niin tapahtuu. Niin, mitähän pitää Suomessa ei mitään tehdä tässä kohtaa, koska... ei vielä mitään ahjua. Mitäisikö mennä tuonne? Okei, okay, joo! Ammu. Pitikö mulla mitään? No piti tehdä. Silleen niinku... Kipa. No oikeassa paikassa, mutta en väärin, joten... Tuli semmonen aivopiiru, kun keskusteltiin Putin. Joo, venäläistä ja venäläistä musista sen se vastaneen, en niin. Minä tiedä. Aina tulee itsellekin. Niin, sulla on jotain Putinista, että niinkö tää Putin niinkö tekee ja toimii. Niin, siis kun hän sanoo, niin tapahtuu. Oi, sori. Niin, ja Suomessa kaikki menee niinku eduskunnan kautta. Jokaisen eduskuntalaisen pitää sen hyväksyä ja sitten se vastaa. Ja sitten nyt otetaan huomioon, Suomessa on myös voidaan kyllä totta puhua, kuitenkin Suomessa on tää kokoomuskin olemassa, niin ne on vähän korruptoituneita. Ei pahalle, jos siellä joku kokoomusnuori kottomassa, niin, mutta silti omasta mielestä se on vähän korruptoitu. No, sitten sehän sai täällä politiikka mitenkään hirveän hyvin muutenkaan toimi. No shit. Puhutaan räsäisistä ja tällaista eräistä.
Erästä. Ja Niinistö oikeastaan ei näe missään. Kun no. Venäjässä, kun minä katson Venäjän uutisia, niin siinä aina jokaisessa uutisessa on Putin tai Medvedev, eli se pääministeri, joka oli entinen presidentti. Niin. Mutta täällä ei, jokaisessa uutisessa ei missään näe Niinistö. Kato! Tää... Oh god! Tuo pitää kyllä vetää ihan kunnolla laittaa tuonne niin, tuohon, niin just tuommoinen efekti tuohon. Huuto orgasmi. I came! Ei, kun Braveheartissakin, siis mitä, vetikö se omaa haavaa vai mitä, vetikö se jotenkin toista? Joo, se niin, joo, veti omaa haavaa. Kun Braveheartissakin se, sellainen paparaisille, jos joku on katsonut, niin tuli niin tähän jotenkin haavaa, niin sitä pietettiin kiinni, niin se miekala pistettiin sitä, ja kuumalla se huutaa, ja on hirveä, ja sitten lyö turpaitaakin ihan hermoa. Minun epäilyttää, että tämä peli ei ole oikeasti, että tässä pelissä on vaan tehty silleen tuo, tätä niin, Loran tämä niin, hahmo, että on niin tämä ei ole samanlainen, tällä, Lara ei ole Lara ilman niitä kunnon tissejä. Se on mun mielestä. Lara ei ole Lara ilman kunnon tissejä, sori vaan. No se liikoo. Mutta noista näkyisi ehkä, että ne on ehkä luonnollisia. Niin ne. Mutta niissä vanhemmissa sillä oli siinä, niin kuin, että pelkästään tissifysiikat toimi. Boner. Se on boner. 10-vuotias minä. Ai joo, kiva. Tällä hetkellä 19-vuotias. Ensimmäiset Tomb Raider-pelit palautti joskus 6-7-vuotias. Okei, joo. Kaikki niinku yrittää... Ihan vitun nais. Kaikki yrittää... No ei oo... Tappaa, mutta ei niinku hukkaa oo raikkuus. Vaikka semmonen tilaisuus olis. Vai se, että... Noin. Ellei kuollut ton ruumiin tähän, mutta... Huojan kautta. Joo, okei, okay, tuonne pitää muuten ampua, ettei... Ammu... Ole jalka. Ei mihin. Ei yritin kyllä ampua sinne. Oon sattunut. Oi, se on oikein! Ei se tuli kuolemaan tossa, ei oikein vittu lähteä liikkeelle. Mä yritän yleensä, jos mä teen tolla lailla, niin... Yleensä yritän ampua ne. Okei, kiva! Kyllä niinkö... Ah, tällä ei, tässä ei voikaan aah, pysty. I got her! She's up! Body check. Ei mä käy sulle! Metal Gear Solid tyylinen tuli tästä kun... Se on hauskaa tehdä kaikkea mitä ääniä. Okei. Se on tekstitystä. Vendito. Okei, joo. Joo, elikäs. Bonfire. En minä tiedä miksi. I got her tuli vaan se. Bonfire! Mortal Kombat! Mad bro? The Minecraft on ollut aina tulee Mortal Kombat. Mortal Kombat! Este ei niin. Tan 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 tan. Sitten jotenkin me... Joo kiva. Tänne heitetty vittu molari. Ja mä koin taas. Vittu, sanon minä. Bleh. I'm dead, I'm dreadlord. No, miten? I'm dreadlord, I'm not dreadlord. Oli helvettiläinen ku... Ai ai. No niin, okei okay, joo. Mä otan sittenkin teitä, miksi tää on paikkaa. Jos mä pysyn täällä mä kauempana, niin ne ei... October. Ei osu, eikö osu? Okei, okay. Joo. Mitä helvettiä, ne heittää oikeesti tänne asti, kun otetaan molotoveja. Niillä on hyvä heittokäsi. Niin, niillä on hyvä heittokäsi, no minkähän takia... Miks ne ei meissä eiväs heittoo tonne vaikka tonne... Tai kuulaa heittoo tonne olympialaisiin. Kuulaa heittoo olympialaisiin venäläisten edustamme. Niillä ei oikein hyvin mene millään, missä olympialaisiin. Venäläisiin? No. No emme oikeastaan tiedä. Minulla tuli aika kova läkkä joku ainakin ensi olympialaisia. No niin, nyt se räjää. Ja kyllähän ne silleen osaa
yleisurheilussa pärjää. Ei oo, ne on kyllä, kyllä taipuu. Suomalaisista mie nyt vois se... No en ole kyllä minäkään kopioinut. No tämä seiväs heittäjä, kuka oli mä nyt oli. Pitkä mäkikö? Niin, seiväs heitys on hasoja. Keihän heittää. Niin, keihän se on. Niin, se on tota... Siinä ollaan kovia. No joo, se on ainoa suomalainen. Ja kuulon heitto joskus ollut, mutta en mietiä onko. Ja mitähän vielä, no... Mä mietin, minkälainen lätkä joku. No, Suomella vuosi 2011. 6-1! 6-1! Ruotti saatana! Niin, niin ja oliko se... Niin, ja nyt MM-joukkueella oli... Eikö, oli 5-2? Joo, ei herran enää. Toisinpäin. Siis suomalaiset, mä, siis ne on kaikki semmosia, kun, että... Ne niinku hirveenä niinku jumaloi omaa joukkuetta, että ei niinku omaa niinku jos voittaa. Niin. Mutta aina kun häviää, niin ne... Tiedätkö mikä on tärkeä? Tärkeintä ei ole voittoa, aina jostain se, että Ruotti häviää. Niin, se on Ruotti, ei tämä suomalaiset tavoite, mutta niin kuin se, että aina kun Suomi häviää jotakin, niin aina syytetään kaikkia niitä pelejä, mutta aina kun voittaa, niin on jumala. Turhaa mun mielestä jumala. Niin. Silloin kun 6-1 voitettiin täällä Haaparannalla, oli hirveetä tällä. Mutta ei, kato, ruottalaiset on paljon enemmän kuin niinku se... Ei oo semmosia kuin suomalaiset, ne ei tullut tänne tämän MM-kisojen jälkeen 5-2 jälkeen. Ne tullut tänne torneille huutelemaan. Mutta hei, se oli vaan semmonen vähäpäätäinen matsi todennäköisesti. No miten, miettii, niin se oli välierä kuitenkin. Meillä oli, mutta meillä oli se, me oltiin siellä finaalissa. Niin, olispa tullut USA. Se oli finaali sentään sinne. Olispa tullut USA-laiset tännekin, kun Tomsson tuli. Sex to be you! se oli kyllä häpeällistä, kun Suomi hävisi USA. Se on niinku, me tiedän, että USA-la ei mitkä on parasta lätkiä, kun se on. Ei niillä nyt, se oli näin. Mutta eikö se ollut, että meillä oli melkein niinku mestistä joukkue nyt sen niinku. Mikä? Siis niinku tämmösen pikkuliikan tason joukkue oli jotain tehty niinku. Se ei ollut, että kukaan ei ollut niinku oikein ollut silleen niinku. Kaikki niitä Suomen pelaajat oli vähän niinku uusi aluttaja. Jotain semmoista. Kai ne aina. No mekin aina joo. Tää hitto, jos ne ottaa jonkun selänteen satana ämmeltä, eikö tullut aiempi? Joo, kiva, mä tuun kuulen tässä vaiheessa. Siis monta kertaa sä oot kuollut tässä? En minä tiedä. En minä olekaan laskenut. Minä yritän. Se on sanonut varmaan 50 kertaa, I got her, että sitten he's down to jobber. Ja mitä se on sanonut. Jep, just niitä peruslaineja, mitä kaikki viholliset sanoo. Ja I got her. Hidastuksen takia minä en päässyt liikkeelle. Mie yritän päästä, mutta kun tää saatanan... Miks se hidastuu? Hetkonen, kun mulla on fire arrow käytössä, mun pitäis vaan posauttaa ne tynnyrit sieltä. Se on muutama tynnyri, ja se vaan posauttaa. It's down the chopper! It's down the chopper! Noin, katsotaan kun se räjähtää. Noin, nyt se räjähtää. Se räjähtää täällä. Nyt mä pääsen pakeen. Se oli joku räjähtys. Come on, come on! Fire arrows! Fire arrows! Se on vaikka mulle tämmönen nainen kyllä vaimoksi, kun se aina huijasi juhat. Niin, ei tarvi saada itselle. Ei tarvi itselle lähteä niin, mihinkään. Niin, kun baarissa jos tulee tappelun, niin se ampuu vaan päähän. Ja tulee vaan sieltä. No siinä saatan. Nyt kun tulee tulla. Oh yeah, pöyjä! Vittu, takkaako sieltä ammuttiin? Ampuiko ne oikeesti katonrajasta tai jostain, mutta niin... Silti, mitä helvettiä. Katon ei jatko tätä. No niin, yritit tehdä jousiammunnan kanssa, kun... Tämä on niin ärsyttävä kohta. Tosin hyvä ääsi. No niin kiva. Ensimmäinen posa. Noinhan se tuli jälkeen. Joo. Noinkin se varmaan piti tehdä, noinkin se varmaan pystyttiin. Tässä on niinkö posa ottaa kaikki tunnerit täällä. Ja sitten pääsee kasvamaan. Ai. No niin, mutta tää vaan pysyä piilossa aika heti. Mitäs vaan päästä aina karkuun? Okei, joo. Okei. Joo, elikäs. Nyt sitten on niinku ihan vähän niinku haettu tietää, että mitä pitää tehdä, niin
Hmm. No nyt se posahtaa tuolla. Tässä seuraava kysymys on, mutta siellä... Noin. Kyllä. Niin. Se on siellä. Ihan siellä. Se on siellä, niin että saa. No niin, nyt tuo tulee tuo räjähdy tosta. Varo, äkkiä jo ole. Nyt siellä nurkan taas. Nurkan taakse piilu. Saatana paskat, teet tässä tätä noin ongelmia. Ei vittu, se yks muuten tulee tänne. Crouch! Crouch! Oh, niin, se tulee tuolla. No, tää on piilu. Mitä helvettiä? Mitä kummallista on kuulla? Luulis nyt kuolevan, mutta ei. Tätä tää peli mekaan. Hei, tämä on... Hei, tosi. Lara on niinku tota... Niralan nimi. Mutta oikeesti kaikki näistä olis Laran tyyppisiä, niin silloin ei tarvitse, niin ei tarvitse Suomenkaan armeija. Niin. Ei Suomi muutenkaan tarvitse. Myös on Suomessa pitäisi olla samanlainen armeija kuin missä niitä. Lisääpäin se oli. Että se maksullinen armeija, että tota... Sä oot palkan sieltä. Niin, niin. Sä ite päätet meksää sinne ja sä saat palkan. Niin. Eikö se oo uusi? Oli uusi. Minusta niin sinne kyllä. Ekan tehty oli uudessaan. Tyypillinen USA. Mikä USA se armeijakin on aika kovaa, niin huutautuu korvillekin. Niin, että käypi. Joo, se onkin totta. Tulee tinnitus aina yli. Alikki vaan vetää. Joo, se on aikana paska. Suomessa alikki. Se parasta olisi niinku, että ite pääsis, kun pääsis huutamaan. Kyllä se ei sopii. Kun niillä on aina se hattukin, se psykologia, että se on tietenkin psykologia, että se niinku, aina kun ne näkee, että mies on hatu, sillä on semmonen hattu, niin tietää, että sitä kannattaa elää. Niin. Minun pitäis vaan jotenkin saa tämä. Oho. Niin tännekö lähtee? Suoraan vaan. Mitä mä en tuu pääsee läpi. Oi voi. Se mitä kyllä sitten editoi jo pois. Joo, tää on niin pitkä. Silleen niin kuin me voin tehdä sellaisen kollaa, minkä tästä jaksuttaa. No välillä tämmöisellä tulee nyt tämmöisiä hetkiä, että mä en saa mitään oikeaa. Että mä tiedän, että mä tuun kuoleen tässä niin paljon, että mä en pitää siihen. Musiikkipätkiä, jossa tota... Ai. No, tällä joku... Häm? En tiedä, emme usko. Me pelaan sen takia ohjaamana, mitä on... Tässä on, mulla on, se on ergonomisempi mulle ja mietipä, minkälaista tää olit näppäin. No joo. Eikö tää alun pitää mitään nyt paljon? Joo. Kaikki varat on tehty nyt ohjelmalla palattu. Kaikki nämä tota... Tulispa tarkoittaa. Mä oon tulossa. No, ei kuule niin millä niin... Helmi... Oh god! Mitä se tuli? Tää on tarvallaan... Okei, okay. Niin, nyt kun tämä on tsekata, että pääsenkö mä täältä... No hetkonen, katoon nyt saakeli. Mähän pääsen täältä niinkö... Melkeinpä niinkö tekemään samaa tehtyä. Nyt olisi Assassin's Creedin mekaniikasta hyö. No nyt tois kyllä joo AC-mekaniikasta hyö. Mitä on vittu edes? Ai. Ai oh, joo, kiva! Kiva! Okei, okay, Mä otan nyt käyttöön tämän. Mä pommitan ne kaikki kuolijaksi. Ohjelma on se. Se posahtaa. Posahtaa tuokin. Ei mitään posahtaa. Lähetään juoksemaan. En ehtinyt vaihtaa sen. Ammotaan kaikki ensin tästä alhaalta. Noin. Osahtaako muuten pikkuisen? Sen siitä saako pelaa blind näitä pelitä pitää. Hetki kun blindina pelaa pelin läpi. Meillä mennään näin soittavasti. No joo, no... No, niillä kuitenkin... No ne on kuitenkin rekylivoimalta ajatellaan ne.
Voi jumalauta. Oikeasti siis. Venäläiset. Miksi? Hyvä, ne... onko ne vihaisia siitä, että minä olen vetänyt niin paljon niitä, niin turpaan tuolla myös ne. Siitä, että ne ei vielä heitä ydintä täällä. Niinpä. Se on ihan mukava osaa. Aa, se karkasi se yks saadaan. Siellähän se on tuo molari. Joo, no, siellä on tuntuu molarissa. Kyllä, varmaan että jousia tehdään paras vaihte. No jousi tämä vähän mikä on mielestä onko. Ei todellakaan. Yhteistä on sitä. Ammu tästä kaikki pitää sinä aikataan. Okei, mun pitää vaan pysyä täällä miilossa. Tää on mitään tämmösen paikkaa, että... Joo, mistä vitusta ne näkee mitään? Mistä vitusta ne näkee? Joo, eli käs ne heittää niinku... Ammu se heti ekana nyt. Tää mieti ammu ekana ne alhaalla. Ammun ekana tietenkin ne alhaalla, koska se menee ensimmäisen osuun siihen tyndyriin. Joo, sillä on yksi tommonen. Kilma! No niin, nyt se kuoli. Nyt on ekasta kierroksesta. Nyt on ekasta kierroksesta kuollut kaikki. On. Ah, tuolla on vielä yksi. Tää on kaikki, ketä se näe. Kaikki, no niin, mistä se näe. Nyt ei näe niitä tulee porukka. Niin, no niin, siellä. Eikö nyt? Noin. Missä se on yksi? Isän ja pojan ja tytön hengittää. Noin. Perus. Ei oo kyllä mikään perusperjantai nyt, että... Isä ja poja ja pyhä hengen nimen, kyllä. Aamen. Aamen, aamen. Aamen, raamen. Aamen, raamen. Isä ja poja. Goddammit. Hitto, tämä on vaikea. Ja kyllä, nyt luovutan. Mä luovutan. Mä vedän tänne rohkeen.